päivää. Nyt on tuolla Venäjän. On ollut pari viikkoa sitten Suomessa ollut. Tuolla on se metallinen vene. Tuolla on maailman isoin pursievene on ollut Suomessa 2 viikkoa sitten. Niin, 2 viikkoa sitten metallinen pursievene. Aika iso. On. Niin, vanha. Tuo... Nää on muija. Nikolla on iso. Eikö se ole? Kun sulla roikkuu aina, kun sulla putosi aina ne housut. Joo, nämä. Joo. Ei niitä tarvitsekaan niitä